Ja löytäjien itsenäisyyspäivän paraati onkin täällä jo alkamassa. Ja, asemissa. Ja ilmeisesti ensimmäisenä sieltä saapuivat nämä maastoajoneuvovoimat, kyllä. Löytäjien autojoukot sieltä. Löytäjät ovat paikalla tarkastamassa joukkoja. Kyllä, ja mikähän meille sieltä seuraavaksi mahtaa tulla? Kyllä, arktiset joukot. Tämän tuloa povattiinkin jo kovasti. Kyllä. Kyllä, ei niin, arktiset koiratkin ovat siellä yleisössä. Ja vesivoimat, kyllä. Vesivoimathan ovat hyvin edustettuna löytäjäklubissa. Siinä näyttävät tulevan myös melojattaret. Jaha. Siellä ollaan näkyjä yleisössä oikein tarkkaavaisena. Illan puvut. Ja siinä polkupyöräjoukot. Velosipediosasto. Kyllä. Ja, ja löytäjät siellä erittäin ylpeänä ja kiinnostuneena. Sisäkoirajoukot sieltä saapuivat. Sieltä Eikka-koira näytti suorittavan ohimorstin. Ja oliko se myös Tikru-koira? Oli kyllä. Ja siinä velosipedijoukkoja. Ja perässä hiihtäjien joukko-osasto tulee sieltä. Mikä tyylin näyte. Mikä tahti ja rytmi. Kyllä. Kyllä nyt on voitelu kohdallaan. Ja siellä yleisö näyttää olevan runsaasti paikalla. Kaikki eivät mahdu aivan siihen eturiviin. Ja lisää vesivoimia sieltä. Ja mitäs meille vielä on? Kyllä, ja sitten koko paraatin huipentuma. Tätä onkin odotettu. Kyllä, ylilento. Hyvää itsenäisyyspäivää.